Hei, tiedätkö ketä me ollaan? Me ollaan menestyneet verkkokauppiaita ja nyt me kerrotaan sulle, miten säkin voit olla. Moi, me ollaan Veera ja Kati Twistpiiltä ja ollaan tehty Villin kanssa yhteistyötä nyt noin vuoden verran. Me ollaan saatu Villin kanssa nostettua meidän digimarkkinoiden tekeminen ihan uudelle tasolle. Me Twistpiillä ollaan kokonaisvaltaisen ihonhoidon asiantuntijoita ja meidän missio on mullistaa ihmisten ihonhoito, eli se miltä iho tuntuu ja näyttää. Meillä on verkkokauppa ja sitä kivijalkamyymälä tässä Helsingin keskustassa. Meillä on itse asiassa ollut vuosien varrella useita erityyppisiä digimarkkinoinnin kumppaneita, mutta on ollut tosi vaikea löytää meidän kokoiselle ja kaltaiselle yritykselle just sitä täydellistä kumppania. Heti oikeastaan ihan ekasta palaverista mä huomasin, että Villillä on tosi erilainen tapa tehdä töitä. Se on todella asiakaslähtöinen ja me keskitytään tekemään aina just niitä juttuja, mitkä siinä hetkessä on meille kaikista fiksuimpia. Villin kanssa me ollaan kehitetty tosi monipuolisesti meidän tekemistä. Ollaan kehitetty verkkokauppaa, somea, Googlea ja uutiskirjeitä. Ja kyllä mulle antoisinta on ollut toi SEO-tekeminen. Mä oon tykännyt siitä tosi paljon ja me ollaan saatu Villiltä ihan uudenlainen näkökulma siihen. Ja muun muassa sen avulla mä koen, että me ollaan pystytty esimerkiksi kirjoittamaan meidän verkkokaupan tuotekuvaukset paremmin, nimeämään tuotteet paremmin, jotta ihmiset löytää tuotteet meidän verkkokaupasta. Me ollaan Villin kanssa molemmat tosi matalan hierarkian organisaatioita, ei ole yhtään sellaisia pönnöttäviä tyyppejä, niin meillä on tosi hauskaa tehdä yhteistyötä ja me ollaan tosi ketteriä. Pystytään tosi nopeasti tarvittaessa vaihtamaan suuntaan, mutta myöskin haastamaan toisiamme, jotta me päästään siihen parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen. Meille sellainen sustainability-näkökulma on ihan tosi tärkeää, ei vaan siinä, että minkälaisia tuotteita me täällä myydään, vaan myöskin siinä, että miten me tehdään meidän bisnestä. Ja digimarkkinoinnissakin meille kannattavuus on kasvua tärkeämpää, mutta Villin kanssa me ollaan onnistuttu laittamaan ne molemmat samaan pakettiin. Jos tällainen meidän tyylinen tekeminen resonoi sulle, niin kyllä ehdottomasti suosittelisin Villiä kumppaniksi. Todellakin, suuri suositus täältä.